Oikein loistava päivää juuri sinulle siellä arvon katselle. Tervetuloa striimipelailun pariin. Pelataan Disco Elysium. Viime kerralla jäätiin tänne kirjakauppaan. Me taidettiin tuolle Naikkoselle jutella, joten me voitais ehkä käydä vähän tätä kauppaa läpi, että mitä täältä löytyy. All sports magazines tucked away in the dark corner. Kyllähän se on jos ajaa hiukset itse tai vetää jonkun lyhkäisen siilen. Niin. Joo, isompi versio. Tää melkein saisi olla, koska tää muistaakseni onko tää puoli litraa, ja onko se isompi 0,9 mun mielestä. Ja sitä mä katoin, mutta niitä ei muistaakseni silloin ollut, mistä mä tilasin, ei ollut saatavilla. Aivan vitullisen kylmää ja raikasta ja puhdasta ja herkullista. Ja faktahan on se, että jos ei sun juomapullossa ole USB-liitäntää, niin onko se edes juomapullo? Kysykää sitä iteltään. 740, niin se ei ollutkaan sit niin paljon isompi. Mä muistin, että se oli jotain 900 millilitraa, mutta ei, 740. Joo, tää taisi olla 500. Ja siitä löytyy sitten se toinen versio, mä en muista, onko se nimi joku Travel vai joku vastaava. Niin siinä ei oo tuplakerrosta, eli silloin jos sulla on lämmintä juomaa siellä, niin se pullo on lämmin myös. Tää ei taas, jos tässä on kylmää, niin tää tuntuu niin kuin kädenlämpöiseltä, ja jos täällä on kuumaa, niin tää on kädellä. Että tää tavallaan niin kuin tää pullo itsessään ei lämpene eikä viilene sen mukaan, mitä nestettä siellä on sisällä, mutta se halvempi versio, niin siinä ei ole sitä sellaista tuplapinnotetta tai sellaista, niin se, jos sä laitat sinne kuumaan, niin se pullokin on aika lämmin sitten. Näin oli arvosteluissa. Jeetterille hei oikein loistavaa, sori mulla meni ohi teikäläisen tuleminen tänne. En halua väheksyä Merkkarin pyllyä, mutta sanon vaan, että onneksi Koostiksen pylly ei purastu, koska sillä on tosi hyvä pylly. Maailma olisi menettänyt, siis ehdottomasti. Mun pylly on vähän sellainen lankkupylly. Tää ei ole hirveän hyvä pylly. Tää on vähän sellainen huono pylly. Se on sen myötä, kun sit rupesi salilla käymään, mitä mä nyt taas hetkeen tehnyt, niin se vähän parani pylly, mutta jonain päivänä se on hyvä pylly, mutta ei missään nimessä Koostiksen pylly. Quaint picture book brochure, very colorful. It's a tome of fascist magic, rather candid. Voidaanko mitä olla kirjahyllyllä? The plaque on the shelf reads, biographies of famous people. You see a large variety of names, none of which ring a bell. Aavelle kanssa oikein loistavaa iltaa. Parani pylly, toivottavasti parani pian. Store keep anything of note in this shelf. I would say the greatest innocence. Yes, most certainly. It's an important educational tool delving into the depths of history, religion, and their relation to innocentic power. Who or what is Innocence? A very influential historical figure, but surely I don't have to tell you that. You're a law officer, and law officers have at least some education. Ei, ne ei vahtis maksa. Jonain päivänä toivottavasti maksaa mulle. Mä ihan, tiedätkö, puhtaasta sydämestä ja intohimosta mainostan larkkuja vesipulloa täällä. Siis lämmintä kaakaota, kyllä. Miksi siinä on USB-liitäntä? Siinä on USB-liitäntä sen takia, koska tässä kannessa on niin voin sen klikauttaa näin. Siinä on UV-lamppu, tossa on LED, mutta täällä on UV-valo, joka ehkä saattaa kyllä se palaa siinä, Ja joka 2 tunti niin tää UV-valo syttyy ja se putsaa sen sisällä olevan veden sekä myös sen pullon. Mikä kuulostaa turhalta kimmikiltä, turhalta kikalta. Sitä täytyy ladata sen takia, että se valo saa virtaa. 3 kuukautta kesti lataus, mikä on aika helvetin kova. Ja se päivittäin tekee se joka 2 tuntia. Niin ehkä 2,5 kuukautta. Niin latasin nyt tässä tyyliin viime viikolla uudestaan. Sellaisena ehkä niin kuin ällöttävänä nippelitietona mä joudun tästä pullosta sanomaan sen, mikä ei siis ole ällöttävää, on se, että tää on ollut käytössä mulla nyt 3 kuukautta. Ja mä en ole kertaakaan pessyt tätä. Mä en ole kertaakaan mitenkään isommin viruttanut tätä. Jos mulla on jäänyt tänne vettä, mä oon kaatanut sen pois ja kaatanut uutta vettä tilalla. Kylmää vettä tilalla. Ilman mitenkään huuhteluita, ilman mitenkään putsauksia. Ainoastaan tää, mihin tiedät, niinku huulet osuu. Niin tämä on hana alla silleen sormella putsan. Ihan vaan, koska mä oon halunnut testaa, että mitä tää UV-valo, miten tää tekee. Pitääkö sen puhtaana. Ja edelleen
aina viimeiseen pisaraan asti, niin se vesi on maukasta ja hyvää. Ei ole sellaista akvaarion makusta, ei ole sellaista limasta, ei ole sellaista ällöttävää. Mulla on aikaisemmin ollut lasipulloja, ja niissä valitettavasti ne pohjalimat rupeaa olemaan sit niinku nimenomaan pohjaliman makuisia. Ja paljon just niinku pintaan tulee naarmuja, niin ne bakteerit pääsee sinne. Ja sitten vaikka sitä koettaa pestä ihan siis niinku koneessa tai käsin, niin ei aina niitä kaikkia bakteereja saa siltä naarmuista pois. Niin se vaikuttaa siihen veden makuun sitten. Mutta larku- ja vesipullolla edelleen jokainen pisara on raikasta, puhdasta, ravitsevaa ja niin ihanan kylmää. Larkue. Siis oikeasti voisi olla sponssi. The book is also very daring. The author Ei oo. aims to re-examine the universal understandings of the innocentic system, creating a fresh vantage point and a shift in the tired order of things. Ja jos joku kysyy, että miksi mä ostin tollasen, niin mulla oli heikko hetki. Mulla oli vähän raskas hetki ja mä halusin piristää itseäni jollain, niin mä ostin itselle sitten 100 vesipullo. Ei ole mitään muuta syytä siihen. Joskus IG:ssä tuli mainoksia tosta ja mä olisin, että okei, that's cool. Ja sitten mä löysin tuon uudestaan. Mä olisin, että fuck it, tilataan nyt sitten. Saa vähän materiaa, rupee hymyilyttää. On ollut hyvä ostos. Ihan liian kallis, mutta hyvä ostos. About which of these innocence the coolest and greatest? Perhaps for a layman, deep analysis is necessary to peel back the multi-layered meanings. So you recommend it? Certainly, it's prudent for a person to have at least an elementary understanding of history and society. Imagine the chaos we'd be in otherwise. You feel like you should get this one. Definitely. It's important somehow. There's something personal inside. Something personal inside. Se maksaa 4,70. Meillä on 3 reaalia. Tää pitää tulla hakemaan kyllä. Mä haluan ostaa tän kirjan. Jos mun Inland Empire, joka on kuitenkin mun yksi päästatseen, jos se sanoo mulle, että osta tää kirja, niin se täytyy ostaa. This bookstore is not strictly about crime, romance, and biographies of famous people. There's also a wide range of paranatural literature. Look through the shelf. Amidst the various books, you find one written by someone named Matthias W. Dundas. It's about wholeness, unity, balance. The point of the book, and many others on this shelf, is to give people medicinal advice in situations where they don't have access to paid health services. How does that work? It serves platitudes, while also telling everyone that traditional medicine, the kind people don't have access to, and which costs more than this book, is garbage, and would only give you cancer anyway, without even curing your cold or anything. Wholeness, unity, balance, on the other hand, can basically take care of anything. Though it is important to note, when it's up to your mind to heal yourself, then it's because of your mind that you're ill in the first place. Onko ilmeisesti joku mun punainen? Onko tää jotain mitä tää on? Onko tää fysiikka? Ei tää fysikalia. Ne oli keltaiset. Eikö se ole agility? Mitä se on? Onko se? Got it? Endurance puutti peliin. Mitä se olisi vaatinut? 10 ja saatiin 10. Nice. Medium success. Does the book say anything else? The book features chapters on topics such as how to find magnesium. It even lists plants you can harvest magnesium from. How to continue drinking if you're an alcoholic who has destroyed his liver. And eikö tuo sopinut vähän niin kuin meille? There's even a chapter on the ancient Seraise tradition of using duck gallbladder preservatives to treat and prevent sexually transmitted diseases. Pre- and post-factum apply. Nothing worth buying. Okay. This is just mundane garbage. What's even paranatural about this? Kato, very high. Find something truly otherworldly. Inland Empire, eli tämä meidän mielikuvitus. Heard about the curse +1. Eli 97%. Mullahan tunnetusti mehän viimeksi feilattiin 86% heitto sekä myös 98% heitto. Pitäisikö asentaa LED-valot tiskikaappiin? Voisi sitten sinne vaan heittää suoraan tiski. Kannattaa. Puhdistaa, kun ei tarvitse itse tiskata ollenkaan. The throbbing in your head increases with every passing moment you gaze at this shelf. Suddenly, as if out of nowhere, a
a small green book becomes apparent. The title of it reads, Medicinal Purposes of the Pale. What's the pale? The book contains very little explanation on the matter. This knowledge seems to be taken for granted. What's this book about? The book contains descriptions of various pseudoscientific therapies, alternative medicines, and folk remedies involving the pale, also known as le territoire. Le territoire. 97 feilattiin viimeksi. Oliko se mukaan 97? Oliko siitä 82? Kun mä muistan, että 2 oli jossain. 82 ja 97. En oo Hollow Knightia, ja siis se näyttää hyvältä peliltä, mutta mua itse ei vaan kiinnosta se oikein. For example, it recommends vigorously swatting one's naked body with a venik or hand broom, made from the leafy twigs of a young birch tree from the near pale. Sama justiin kaikki Dead Cellit sun muut, että ne näyttää objektiivisesti tosi hyviltä peleiltä, kuten myös esim. Hades. Näyttää helvetin hyvältä peliltä, mutta se ei ole vaan yhtään mun tyyppinen peli. Ja mä tiedän, että vaikka esim. Dead Cells ja Hollow Knight on tosi Souls-tyyppisiä, mutta tuollainen 2D Souls ei oikein Souls-vania, kun se nyt vähän niin kuin on. Mutta se ei oikein sytytä sillä tavalla. Sounds painful. It is supposedly invigorating and good for the circulation. What else? It also recommends consuming distilled spirits like vodka or whiskey that have been aged in the pale. Readers are instructed to cover these jars in a shallow hole just inside the pale and leave them there for 30 to 60 days, depending on the potency desired. And what does this pale-aged liquor do? Among other benefits, it is alleged to restore a damaged liver to perfect health. Oho, mitä helvettiä. I should probably get my hands on some of that. What else is in there? How is that possible? Is it any more improbable than anything else that human beings put their faith in? Okay, fair enough. What else is in there? For general health and well-being, olisi kiva käydä keskustelua kirjahyllyn kanssa. Se voisi kertoa niistä kaikista kirjoista. Ei tarvitse lukea mitään. Helppoa näin. Siis melkein voisi klipata tuon mainospuheen ja translateaa se, eli kääntää se ja lähettää larkkuelle ja kysyä, että hei, miten olisi. These strolls promise to cleanse the mind of worries and the body of toxins, especially if the perambulator performs this ritual in the nude. Nudity figures prominently in a number of these prescriptions. This is exactly what you need. Anything else of note? There's an entire section devoted to cures for men who are struggling to perform their marital obligations. I probably need that. Tarvitaankohan me tollasta? Vai ollaanko me itse varma, että me ei tarvita tollasta? Mitä mieltä tää tyyppi on? I certainly don't need that. You close the book and return it to its place on the shelf. Okei, tänne tuli. Eli tääkin maksaa 4,20. Sattumoisin 4,20 justiinsa. Storekeep, what books are these? Sir, please, no browsing in that shelf. That wisdom is not for free. I can't have you end up, like, opening a police store next door and stealing my customers. Oh no! Okei. Selvä. Eli täältä 2 kirjaa sais ostaa. Mä en tiedä, onko ne jotain tehtäviä, vai voiko sieltä saada jotain statsipointteja. Mä jotenkin voisin kuvitella, että menee tänne. Brainstormi-juttuun, eli Thought Cabinettiin. Ja sitä kautta ne saa sitten tutkiskeltua asioita ja pähkäiltyä niitä päässä, ja sen myötä sitten niin saa jotain bonareita. Sitä voi jutella kans. Mä juttelen silleen, että mä juttelen tuolla lapselle. Täällä voi kaikkea jutella. Small mountain of colorful board game boxes. There are numerous Charlize Theron on parhaimmillaan Death Stranding. Ei oo. Charlize Theron Death Stranding. Nyt jättä, hei. Look through the pile viral related items. An endless variety of source books, lore books, and codices litter the table. The topmost book is titled Welkin Compendium, 2nd edition. There's also a large hardbound tome with intricate cover art, The Hunters of Katawak, Boreal Creature Compendium, and a Pick Your Path adventure game book titled
Tales of Wirral, Ootte- Cavern of Velkrag. Ootteko koskaan lukenut tollasia Pick Your Path-tyyppisiä kirjoja? Mä muistan sellainen lasten tai nuorten kauhusarja kuin Goosebumps, mikä oli ihan helvetin hyviä mun mielestä, kun mä niitä silloin aikanaan luin. Niin niillä oli yksi sellainen missä oli aina tavallaan, siinä oli, kun sä luet sitä, niin sitten tulee aina, että sun pitää tehdä jonkunnäköinen päätös. Ja jos sä teet tämän päätöksen, niin hyppää sivulle X, ja jos sä teet tämän päätöksen, niin hyppää sivulle Y. Ja sitten sä jatkat sitä tarinaa siellä päin lukemaan, ja sitten taas tuli joku sellainen, että kaksi ovea edessä, menetkö oikeasta vai vasemmasta, ja sitten sä oot silleen, niin kuin, että jos sä menet tonne, niin luet tuo sivu, tai jatkat tosta eteenpäin. Ne oli mun mielestä ihan mielenkiintoisia. Onko taskukirjoissa alkanut olemaan tollasia? Mitä helvettiä? Käsittämätön kyllä. Ei kyllä silloin, kun itse on taskukirjoja lukenut. Ei ollut vastaavia. Charlize Theron läppä ei olisi ilman, että se olisi Death Stranding. Se on kyllä totta, mutta se ei ole siinä. Goosebumpsin sellaista Choose Your Path-kirjaa lukenut. Olisikohan se ollut sama? Kun mä en muista, onko niitä ollut useampaa. Siinä oli jotenkin, mä muistelisin, että oli ehkä jopa jotain keltaista siinä kannessa, ja sitten kun siinä on se kuva, niin siinä on vähän jotain, ei nyt hologrammia, mutta jotain sellaista kiiltävää jännää. Että vähän kuin sitä heilutti tai käänsi sitä kirjaa, niin se kimmelsi sillä eri tavalla. Näin mä jotenkin muistelisin. Muutama vuosi sitten, kun ilmestyi siinä vuonna 1918, jossa vedettiin tolla menolla sisällissota. Okei, jännä kokemus. No varmasti kyllä. Ja sitten just niin se, että pystyy pariotteeseen kyllä lukasemassa ja vähän erilainen tarina aina. Tosi mielenkiintoinen sytti kyllä. Anything that really catches my eye. There's a box that says 25. Wirral, 3rd edition Mega Setting Supplements Module. The side panel notes, a fantastique adventure board game, new maps and miniatures. A sticker on it displays 25 real. Tehdäänkö me lautapelillä mitään? Miksi me halutaan lautapeli? Storekeep, what board games do you have here? Wonderful board games, sir. The Viticulturist is a classic for sure, or perhaps you'd like Archipelagos of Insulinda, a very educational game for those interested in geography. Joo. Browbritter is a fun game of economic competition, but can get quite intense after a while. We have games for the whole family. You can play with your children. Onkohan meillä lapsia? Who are you going to play board games with? Do you have friends? Oh. Do I have friends? Look at the lieutenant. Mä toivon, että Kim on meidän kaveri. Are you actually friends? Or just colleagues thrown together by circumstance? Look at me, who'd want to have children with me? Tässä on tosi mielenkiintoinen. Mä kävin ihan sellaisen kivan keskustelun Discordissa just tästä. Että siis siitä, että miten tämähän on aika ihmissaasta. Tää meidän päähenkilömme. Ja se saattaa olla myös niinku hahmon aika sellainen niinku luontaan työntävä. Mut itse taas on sitten kokenut silleen, että lämä päräyttää 2 vuotta tistiin. Iso kiitos, hei. Arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Boom. Vai joo, Powers Combined EM Captain Farsi. Captain Farce, mitä sinne lämälle kuuluu? Mulla on takapuoli kipeä. Mut mä sain viestin tossa just, että se koira sai vesikauhun, kun se puri mun takapuolta. Se on just niin kuin sä se ennustit. Kiitoksia 2 vuodesta, arvostan suuresti. Vihreä variskirjoja, missä oli muistaakseni kans jotain tollaisia valintatarinoita. Tuo on tosi mielenkiintoisia. Charlize Theron aina valitsee uuden. Valitsen Theronin seuraavan projektin. Oliko Charlize Theron Death Strandingissa? Ei. Lue sisällysluettelo sulle kirja lopullisesti. Näinpä. Meillä oli joku Atlantis-kirja, missä lukija on tutkija ja löytää, ei löydä Atlantiksen. Tykkäsin sitä muksun tosi paljon. Kuulostaa tosi mielenkiintoiselta kyllä. Ja silleen jännä, että ei ole itse, toki mä nyt en kirjoista hirveän paljon tiedä. YouTube-kansalle tiedoksi, mä oon siis koirapurru 2 perseeseen, että jos mä tässä niinku näytän tuskaselta ja kivulialta, kun mä yritän istua, niin se voi johtua siitä, että mulla on hampaanjälkiä perse täynnä. En ole itse hirveän paljon kirjamaailmaan tutustunut, mutta se mitä mä olen tutustunut, niin loppupeleissä ei hirveän paljon. Toki mä ymmärrän sen, että kirjailija haluaa sen oman tarinansa sinne tehdä, mutta niin kuin konseptina tuo on tosi mielenkiintoinen, että pystyt muuttaa sitä storya. Just joku tuollainen Atlantis, että löytääkö vai eikö löydä. You decide.
Niin tästä tosiaan että tää on tosi oksettava, ällöttävä, sovinisti, seksisti, ällöttävä paskamies. Mutta me tälleen pelaajan, ohjaajan ohjaamana, eli minun ohjaamana, niin me voidaan koittaa parhaamme mukaan redeem ourselves. Eli just ehkä saada vähän niin kuin omaa arvoa kohdilleen, kohdella muita hyvin, kuten esimerkiksi me nostettiin kissa pöydälle tästä, että miksi tuo lapsi on tuolla ulkona. Me voidaan tietysti meidän valinnoilla ja päätöksillä pikkasen ehkä niin kuin, me ollaan voitu olla tosi paska tyyppi, mutta me yritetään parantua. I don't feel as if I have any kids. Friends are technically like family. No niin. For playing with friends, I'd recommend Suzerainty. It's a civilization building game where you build a civilization, then set off to brutally colonize and repress other civilizations. It'll cost 12 real. So what about all these viral things? Lousy auras there. No, role-playing games are popular among those types. Those types. Ai meidän You're into tyyppiset. those kind of things. Personally, I don't like it. Not at all. Not at all! Vaikka on Prime-tilausta, niin ei löydy Twitchistä toista striimaa, joka sen ansaitsee. Kiitos kovasti. Kaunista sanoista. Kaunista sanoista. I've heard they turn people into occult enthusiasts. That they have rituals Kultistit, saatana. where they try to summon entities. Highly immoral stuff. You can still buy them though. Eikö se ole vähän niin kuin kaikki, jotka pelaa Arkham Horroria, niin sen jälkeen rupeaa itsekin tekemään jotain saatana. Yrittää Cthulhua saada tiskialtaasta ylös. Gift books and molten candy. Monihan pakenee todellisuutta peleihin, että voisi olla jokin muu kuin itsensä. Tässä kontekstissa ei halua tehdä hyviksen pelissä. Et halua tehdä hyviksen pelissä, niin onko hän siis paha oikeassa elämässä? En tiedä. Mä itse en koe, että mä olisin mitenkään erityisen paha ihminen. Varmasti tää kanssa saattaa olla vähän keltä kysyä, mutta kyllä mä yleensä oon koittanut pelata asiani siten, ettei hirveän paljon jäisi vihaisia ihmisiä ympärille. Mutta just tavallaan mä en tiedä, mua itseä käy hirveän sääliksi tää. Tää on jotenkin tosi surullinen hahmo mun mielestä. Tän elämäntilanteensa ja blackouttinsa ja fyysisen kuntonsa ja kaiken sen puolesta, niin mä itse ainakin haluan tälle ihmiselle onnellisen lopun. Sen takia mä koitan tehdä päätöksiä ja valintoja sen mukaan, että kaikesta siitä paskasta, mitä tää on kokenut, niin kattokaa. Siis mun mielestä tää näyttää pohjimmiltaan kuitenkin ihan hyvältä tyypiltä. Vaikka ehkä on tehnyt vähän huonoja juttuja, mutta... The display rack is brimming with worn paperbacks featuring an extremely muscular, sword-wielding barbarian on the cover. Conan the All Barbarian. titles contain the word Heimdall somewhere. Heimdall. Looks through the display of books. Rows and rows of Heimdallar blur your vision. You make out Se some on 3 titles. päivää. Man from Heimdall and the Mammoth Riders. Man from Heimdall. Return to Heimdall. And the solipsistic. Man from Heimdall and the Heimdall Man. Wow. Good God, how many are there? Maybe 100. Man from Hei, Heimdall nyt and the loppuu. sages at the end of the world. Man from Heimdall and the false god. Man from Heimdall and the scorched earth. Man from Heimdall, the Heimdall colonies. Man from Heimdall and the swamp beast. Man from Heimdall and the snow crabs. What the? Hirveä määrä Man of Heimdall. Is that all? Not even close. God damn it. Man from Heimdall in hell. Man from Heimdall and the forest of slaves. Man from Heimdall under the lake. Man from Heimdall. Heimdall burning. There's even Ei the varmasti trial ole of sama. death. Siinä on kyllä vähän A samaa custom painetta kyllä, combat mitä gamebook set mitä in the world of DLC:ssä. Heimdall and so Christopher much more. Judges, mutta ei ole. Eikä tässä vielä kaikki. Pain Threshold! Voidaanko me tehdä tää? Tää taitaa kyllä Do any of the books call out to me? Mä mietin, että voisiko tää itse asiassa niin meillä on vittu 4 jo. 4 helttiä. Viimeisen pelattiin, meillä oli 2. Mehän tosiaan jouduttiin ottaa endurance-pisteitä, että me saadaan se saatana hirtetty mies sieltä puusta, mitä me ei koskaan saatu. 42%. White check, you may retry it.
Mä otan tosta nopeeta, jos mä saan täältä jotain. Man from Hjelmdal. A very popular series of adventure novels. They're awfully immoral and violent books. Why are they so popular? Blood and violence, scantily clad women, epic narratives. Laittamalla hommalla kanssa tervehdys, hei. Things he encounters. They're bound to grab those with little imagination and nothing to do. Sounds good. Which one should I start with? Itse asiassa näähän ei ole meidän hahmon tyylisiä ollenkaan. Nämä on selvästi strength-kirjoja. Me ei ole strength-tyyppejä, mutta katsotaan. What does it matter? They're all the same. However, the customer is always right, they say. Niin. If you're a novice of the series, I'd recommend Hjelmdalaman, the man from Hjelmdal. It's supposed to be a good introduction to the series. Alright. Voidaanko me koittaa 42%? Tehdään se. Nothing of interest. Only silence and the cosmic background pain radiation. Kukaan ei kutsunut meitä sieltä. Joo, ei me näille tehdä mitään. Ton saa auki jossain vaiheessa varmaan uudestaan. Nyt ollaan tälle lapselle. I'm sorry, sir. I can't talk right now. I'm very busy with my homework. I have so much homework now. You just can't win. Oo. Out of the rain and into the gutter. 72%. Voidaanko me tehdä tää? What are you doing now? Math. It's really difficult. Musta tuntuu, että me ollaan aika hyvä matikassa. Really. They say you need it to get rich. Better than standing outside. Tarviiko ihmiset matematiikkaa tullakseen rikkaaksi? Mä en osaa matematiikkaa hirveän hyvin, mutta mä en ole kyllä hirveän rikaskaan. Et onko tässä kuitenkin sit sellainen yhtälö? Oh, I found something while you were away. What is it? I thought this would fit you. Dick Thanks Mullen's for hat. helping out. Not me. The city, I mean. Like a detective does. Oi! It's a fedora. Maybe. It's the hat Dick Mullen wears all the time. You'll look way more serious with that. Voi Anette, kiitos. Right, I have to get back to my Enkä mä saa homework now kiittää sua before Mum mitenkään. notices. Hei, laitapa This hattu is päähän. hard. Niin... Mitä helvettiä? Fuck. Damn! Aika siisti. If anything, this wide-rimmed hat looks even better than the hat Dick Mullen wears. Dick Mullen is stupid and not even real. You're real. Your brain is real. Your real brain is inside that hat. Inside the hat. Niin. Näin. Mitä me saatiin? Sitä poliisi Esprit de Corpi vai mikä helvetti onko? Ei kun Encyclopedia. Missä siellä oli sit luki se Esprit de Corpe? Esprit de Corpe, mutta Encyclopedia yksi. Okei, nyt hei. Hi, Ace Detective. Are you here for more books? Ei sitä. Voi että tää on kyllä kiva. 72%, please. Onnistu. 72. Tee se. Because you know each other. She's been talking to you so openly because you've talked before. Mitä? Ei hetkinen. Hang on, so you know me. We met before. Niin, eli me ollaan ennen sitä meidän blackouttia nähty nää. Tai juteltu tällä. Niin. Yes, I used to stand out there all the time before Mother told me to focus on my homework. You've been running around all week without your shirt on, sir, apologizing to everyone. I don't really understand what you've done wrong. Miksi me ollaan juostu ilman paitaa täällä pyydelty kanteeksi kaikilta? Did I ever talk to you? Of course, you've stopped by a few times. You certainly look better than the last time I saw you. Thanks, I'm trying. Yeah, I can see. You don't have party eyes anymore. Yay, party eyes. Party eyes. Yes, of course. That makes sense. Come on, Kim. I'm not surprised children have seen you running around with party eyes on, he thinks. Not at all. Party eyes? You know, like a cat in the dark, all big and wide-eyed. Eli me ollaan vedetty aineita It vissiin. certainly looks odd on a man. Jos me ollaan oltu vaan isot mustat silmät, niin meillä on ilmeisesti jotain ei ehkä ihan alkoholi pelkästään. The swiveling eyes of a loony drug addict. That is what she meant. You were probably gurning to. Ai saa, komposure huutaa sen. Laitonta hommaa päräyttää kuule hei puoli kuukautta itelle. Kun puoli vuotta, eli 6 kuukautta. Iso kiitos arvostan suuresti. Ota hopeapussi itsellesi päähän. Kiitoksia paljon. Kiitos paljon. Hiukka tuli pahaan mieli Dick Mullenin puolesta. Voi Dick Mullen.
Laskee verotusta, kun on rikkaana, niin siitä on ainakin apua. No se toki. Vadelma ja valkosuklaa mustikka jäätelö sekä Fatserinen granolaan, koska on ihan paska tiistai. Mitä on vadelma valkosuklaa mustikka? Kuulostaa aivan helvetin. Onko se ainoa joku? Koska kuulostaa aivan helvetin. Helvetin herkulliselta kyllä. Just, että siellä on suklaata, mutta sitten siellä on myös marjoa. Vähän kuin pääsis kuulla. Lusikalla ottamaan sieltä Jeetterin kupista. Continue. Fuck yeah. You should get some party eyes right now. En rupee. Snap those sequins on you, boy. En. Ei. Does that mean I've been partaking in narcotics? Oh, baby. That's not what you have to worry about. Worry about the important Hiljaa. thing. Electrochemistry. Ei, en halua sitä. Why didn't you tell me you knew me to begin with? I didn't know I had to do that. She looks puzzled. I don't really like this detective deduction game anymore. Okay, thanks, I've learned something about myself today. I'm glad I could help you, sir. Hei. Okay, bye, see you around, Anette. Me saatiin mitä? Eikä me tää leveliä tullut. Autoseivi tuli ainakin. Ei ole leveli. Ei. Mistä mä näen? Eikö se täällä pitäisi olla joku määrä? Joo, ei. Nice. Hyvä. Hyvää työtä, hei. Hyvää työtä me. Mennäänpä tänne. You see a set of tattered curtains blocking the way to another room. A strange... Illasta vähän lauletaan karaokeen. Kyllä meidän pitää biisi löytää vielä. Se on kello vasta 3, niin ei mitään hätää kuule. Excuse me, officer. The back room is strictly for employees only. Shopkeeper, what's behind the curtains? Nothing. Now please go back to browsing the books. Don't you feel compelled to look at the books? The books are all you care about. Oddly enough, the more she tries to draw you away from the curtains, the more alluring they become. Examine the strange cage like trinkets. You see some kind of charm, an irregular polyhedron assembled from bones, sticks, and straw. Inside, a disturbing fish head with empty eye sockets stares at you. Ja siis tää kertojaani on kyllä oikeasti ihan vitun 5/5 tässä kyllä. Siitä ei pääse mihinkään. This is a traditional Seminese ward, meant to provide protection against ill luck, bad dreams, curses, and other supernatural scourges. Kiitos Ensyklopedia. Kiitoksia meidän hattu, mistä me saatiin yksi Cyclopedia lisää kuulla. And who are these Seminese? Inhabitants of Ile de Fantôme, Hello? the Seminine Islands down south. Continue. Aside from poking at it suspiciously, there is nothing else to do with the fish head charm at this time. The curtains remain shut Pitäisikö before me you. avata? Pitäisikö me avata? Ainoa valloittava vadelma on sit toisessa purkissa Ingman Mait, valkosuklaa mustikka. Niin sä kombaan, sit sä teet myyt sen jollekin, sen reseptiin. Rare 5 kuukauden subi. Silloin täällä näitä tulee. Niin me ollaan bolliiseen, niin auki vaan. Tässä on siis hyvä esimerkki taas tästä pelistä ja siitä, miten hyvin tää peli etenee. Me ollaan 33 minuuttia nauhoiteltu ja me ollaan luettu 4 kirjahyllyä. Toki tässä nyt on puhuttu myös, mutta niin kuin. Just as you're about to pull apart the curtains, the petrified voice of the shop owner cries out once more. Sir, don't touch that. I told you it's off limits for the customers. Her hand has closed around her pendant, her fingers nervously playing with the talisman. Parapsychologically speaking, we're done if you decide to open them. I won't be held responsible for the consequences. It's too dangerous. She looks away, mumbling. Why is everyone always messing with the curtains? Why can't they just buy books like normal people? This is about the curse, that's why you're afraid. Ma'am, this is different. I'm a police officer and I need to get in there. But I sense this place calling for me. I must investigate beyond the threshold. Musta tuntuu, että ehkä se voisi olla. Mä otan tuo eka mä kysyn. Mä en tiedä, tää ei vaikuta sellaiselta. No, it's just a storeroom for the employees, I told you. Now please step away from the curtains. She's almost begging you. But I sense this place calling for me. Mä otan tän. You do? My God,
even more reasons not to mess with the curtains. Aha. Just step away, dear sir. This is different. I am police officer. Why? It's not like anyone was killed there. Ei sitä voi tietää. I am sorry. I don't mean to be so impolite. Just please don't go there. I can't allow that. You'll only make things worse and unleash the powers. Hello? I don't care. You can't stop me. I'll open them. Ehkä mä think about it for a while. Kyllä me avataan ne kuitenkin. Let's just talk about this first, all right? There's no reason for you to venture into the unknown. Kyllä me mennään sinne What Venturaan. are you, a coward? Think about the marvelous adventures waiting for us on the other side. Ei hätää chatti, se on vaan meidän kravaatti, joka puhuu. Ei tarvi säikähtää. There is something mysterious about the curtains. Be careful. The curtains, tattered with age and covered in dust, hang before you, as if taunting you. Rip them apart. This time for real. You see a dimly lit room full of dusty furniture and trash. A doorway stands in the back, covered in dozens of scary little Seminese wards, your shadow looming over it like an omen. I warned you. You're unleashing forces beyond your understanding. Höpölöpö. Mä tiedän, mitä me ollaan tekemässä. Kuni, kuulit mitä kravaatti sanoi. Siinä vaiheessa, jos kravaatti haukkuu teitä nössöksi ja käskee tekemään jotain, niin silloin täytyy tehdä. Silloin täytyy tehdä, kyllä. Meillä on mitä ajatuksia vielä. Ghostly silhouettes of hair dryers. A vaguely androgynous portrait of man. Sellainen, katsotaan saadaanko tätä. A heavy door with a missing handle stands before you, covered in dozens, if not hundreds, of Seminese tricks Eihän siinä and ole jotain charms. 9. It appears to be locked. Knock the door. 17%. Break down the door. Olisiko mun noppa on niin hyvä? Only an echo. No one is there. Ja sellainen nippelitieto, että silloin kun me aikanaan pelattiin, niin meillä tosiaan oli 2 HP:tä, missä mä olin 1 menettänyt, ja se kun me puskettiin tätä, ja se ei epäonnistu, niin me menetettiin HP:tä, me kuoltiin. Me yritettiin runnoa tuota ovea auki, joten meillä toki nyt on 4 HP:tä, mutta mä en lähde rympylöimään tähän ollenkaan. Mä yttelen sulle vielä. I wasn't kidding when I said we're parapsychologically done. You clearly don't care about the consequences. What gives you the right? I'm a rebel. I live by my own rules. I detect psychic emanations from within and was compelled to investigate. Don't expect my help from now on. The back door is locked and I threw away the key. I won't trifle with such forces. She fiddles with her pendant. Do look at the books, though. The books compel you. You may be able to make up for this by buying a lot of books. I hope you're a voracious reader. Sori, meillä ei ole rahaa. Sitä paitsi meillä edelleen tarvii, mitä me, 300 kun me tarvitaan, eikä me 300. Tarvittiinko me 300 siihen hotellihuoneen maksamiseen, mikä vähän paskottiin vahingossa kanssa. Capital! 100 se oli vaan, nähän se homma eikä mikään. Meillä on 3 euroa. Tai reaalia. Ollaan kohta niin sanotusti omillamme. Niin, mitähän kuule Ruma Rusetti olisi sanonut, jos kraka tolla lailla ilkkuu, niin mitähän Rusetti olisi tehnyt. Noille ei tarvi. Me jatketaan tänne päin. Mitä me ollaan nauhoit 38 minuuttia. Kun tää näitä pulloja on ihan pirusti, mutta me tosiaan tarvittais pussi, niin saadaan kerättyä pulloja sitten. Siitä rahaa. The ad reads, broken window, tips has windows. Täytyy sanoa, että teillä on hirveän hyvä mainoslause ehkä. If you had a bag in your hand, perhaps you could collect these bottles and sell them. Sepä. Mä ollaan vaan tyylikäs poliisi. Meillä on tällainen, ei tää nyt ihan Fedora. Ne pitää näyttää Stetsonilta kuin Fedoralta, mutta... Voidaan me Kimille puhua muuta, onko sillä mitkä lokki? Lonely cormorant surveys the sea, indifferent to your approach.
Siellä on botski. Ja sanon tosta. Joo, ilmoitetaan verot tälle ehdottomasti. This is a wall on the side of an apartment building. 3%. Conceptualization. Mikä oli conceptualization? Conceptualization. Mitä se tarkoittaa suomeksi? Äläkä sano, että se on joku konseptualisointi. Koska ne on taas näitä maailman paskimpi. Hei, me ollaan täällä toisella puolella nyt! Mä puukotan lasta. Are you trying to sneak up on me? Come to slit my throat in my sleep? Continue. Pigs come to take me out. Hey. Trying to snuff me out. Why would you even say that? Are you sleeping right now? Then why are you sneaking up on me like that? It's not a good idea to scare me, pig. Not a good idea at all. Aha. Mistä tosiaan saatiin meidän... Long way home. Here we go. Home awaits. Walk past Station 41 and through the market. Past the Boogie Street spearhead to the other side of the lake. The frozen eye at the center of the district. Then past the video rental store on the corner. There, at the end of a street lined with pine trees, a small house no larger than a matchbox. 11 Voyager Road. You no longer live there. Those times are gone. And so are those people. Why did you come here? Why are you still here? And where's the dealer? You have to get back to work. That's all you have now. Mitä hittoa? Eli siis se on meidän niinku vanha kämppä, mutta me ei asuta siellä. Eli onko siis tyyli niinku, niin, onko tää sitten eron mahdollisesti? Olisiko täällä? Learning cap for perception raised to 5. Speed gives 1 psy. Nice. Saikki. Eli se on niinku valmis. Ja tää on 64% tämä. Joo, kyllä. Saako näitä muuten silleen, että jos mä otan esim. Tämän pois ja laitan sen joku toisen kehittymän, niin voinko... Näitähän saa nyt auki näitä slotteja. Eli nääkin ilmeisesti taitaa olla, eli meillä on 3 vielä auki ja sit saa näitä lisää. Niin pystyykö näitä tavallaan niinku vaihella? Mielikuvitushan se kai on. Kokeksille kiitoksia. Joo, koska mä oon jotenkin olettanut, tai tuo Inland Empire, että se on yksi sellainen kanssa niin mielikuvitukseen liittyvä talentti, taito, mitä meiltä löytyy. Niin, mut joo. Conceptualization. Mielikuvitukseen. Kiitos. Poistamaan se maksaa muistaakseni skill pointin. Niin kuin mä just mietin, että tavallaan, kato, rahoja ja magnesiumi, nice. Et sitä varmaan niitä pystyy niinku vaihtelemaan, mutta jos siinä on joku tosiaan niinku hinta sille, niin kenen varjo täällä? Ton varjo. Kato, se paljasti. Täällä on kikkeli piirretty tuonne oveen. En mä mene sinne vielä, mä katson mitä se on tästä. Garden hose. This won't be used until the snow melts. Mä en kyllä nähnyt siellä mitään hosea missään. Chairs and tables eaten by rain and rot. Me päästään täältä tänne. Päästäänkö me täältä tonne? Siinä on box. Take the box. What's in the box? Sieltä löytyy orange bum hat. Reaction speed 1 ja rhetorikki -1. Voi. Nosapedi. Pitäisikö mä katsoa, miltä tuo näyttää tuo hattu? Sehän on tärkeintä, että se on hyvän näköinen. Niin, se on tällainen kuin hobopipo. Kyllä me pidetään kuitenkin detektive. Dick Mullens hätti mieluummin, mutta on hobopipokin on chance. Mä tykkään, että toi ulkonäkö muuttuu aina sitä mukaan. Close the door, but you look at it suspiciously. Mä menen sinne. Mä menenkö? En vissiin, se on lukossa. It's locked. Koska täällä on tää meidän takki. Miten me päästään tonne? Varmaan sieltä toiselta puolta, joo. Meidän pitää sekin itse asiassa hoitaa, kyllä mennä sinne, missä nuo ne... Mikä se on? Lakkoilijat. There must be another way into the building. Halo? Kim, mikä sun ääntä vaivaa? Yes? Okei, nice. Vähän oli robottinen Kimi kyllä. Niitä taisi olla yhteensä 9 vai 12 slottia. Tosta näytti olevan tosiaan...
No, se on täällä. 3, 6, 9, 12, joo. 12 juttua. Tykkään siitä, että melkein kaikilta voi anoa rahaa. Mieti, jos poliisi tutkisi sitä rikosta ja kuulostaa oikein pummisvitosta. Ei sillä olisi heittää. Vähän, mitä helvettiä. Se voisi olla vähän sellainen hämmentävä. Eli ilmeisesti, jos meillä on mielikuvitusta, niin me saataisiin tähän ehkä niinku luotua mielessämme jonkunnäköinen graffiti tai muraali. Eikö muraali olla se virallinen termi noilla isoille seinämaalauksille? Rue de Saint-Gligin, Roundabout North. Copperseed Apartments. Inside the frame of motorcycle in repair and the tools used to disassemble it. Siellä jotain. Girl up there. Did she spill the paint? Vähän valonnut kyllä. Mitä jos on synti? Niin, ei voi tietää. Sekin on lukossa. Ei saada auki mitään. Tonne ilmeisesti pääsee myös. Haluanko mennä käymään siellä? Ja muista silloin viimeksi mä oon täällä jutellut tälle lautalla olevalle ihmiselle. Tai veneessä olevalle ihmiselle. Belly of this boat shines like it was recently painted. Täytyy sanoa, että tää kaupunki mun mielestä haisee. Tää haisee jotenkin. Mä en tiedä, jotenkin tää visuaalinen on sellainen, että sä voit melkein kuvitella tuon hajun, mikä täällä kaupungissa on. Suola ja meri ja vähän sellainen levä ja ehkä kalakin vähän sellainen, en tiedä. Tai jotenkin vähän sellainen näästi neste. It's a great boat. Shadow on the water, green plants under the calm surface. Älä nyt rupee. Älä nyt rupee sieltä kuule mitään vedenalaisista jutuista. Your room is in the whirling, isn't it? Much bigger than this sloop. This is worth more than you'll ever earn in all your life. Se on kyllä valitettava fakta. A striking woman leans against the cabin top of her sailing boat, smiling. Pietarsaaren haju, jep. Siellä on vähän vielä sellainen sellun niin paperitehtaan, vähän sellainen ällöttävä sellainen ripulihaju. Ripulin. Good afternoon, officers. I'm Joyce. Pikkasen koittaa muistella. Tää yllättävän hyvin menee. Siis muistella vähän näitä hahmoja. Kun ekaa kertaa tällekin jutteli ilman... Eikö olihan niillä ääninäyttelijä? Unohtakaa kaikki. Unohtakaa kaikki, mitä mä olin sanomassa. Mä olin sanomassa sitä, että yllättävän hyvin nämä ääninäyttelijät on osunut kohdalleen tavallaan niin kuin, että siihen, että mitä itse on kuvitellut. Mutta kyllähän ne nyt totta kai ne ensimmäiset lainit puhuu aina. Niin siitähän nyt on jäänyt se ajatus. Joyce L. Messier. I represent the board of Wild Pines, the owners of the harbour. You gentlemen must be from the RCM. Niin tässä oli tää Board of Wild Pines. What gave us away? Nothing, honestly. I've said it to every drunk in town, and you're the first one who's responded. Okay. What is implied here? That you're a drunk? I'm drunk? I'm not a drunk. I'm a police officer. Of course you're not. It was only a joke. Niin. Shake her hand. I'm glad to see you here. Grip is tight and cold. She seems relieved. Like steel. There is strength there. If she wanted, she could sink her nails deep into your skin. Ai että mä tykkään näistä. Mä tykkään näistä, kun näitä tulee tällaisia pieniä detailleja tänne kanssa. Unohdit, että olit menossa kuselle ja päätit pysähtyä jääkaapille juomaan mustikkakeittoa purkista. Se on, tiedätkö, elämähän on yhtä Simsiä, ja se kuka sua ohjaa siellä, niin se vaan kankelas sen sun vessamenon ja laittoi sut jääkaapille. Näitä tulee välillä. Sä menet jonnekin huoneeseen ja sitten mietit, mitä helvettiä mun piti tehdä täällä. Se vaan johtuu siitä, että se kuka sulla pelaa, niin se peruutti sen toiminnon, minkä se oli laittanut sulle. Ja sitten se keksii sulle 6 toiminnon. I was dispatched to handle a strike, not a lynching. Anything I can do to assist the RCM in this matter, I will. Gladly. Gladly. That is good to hear, madame. My colleague will take the lead on this interview. Yes. I should let you know that he is recovering from an unusual medical episode. Very unusual. But I can assure you of his ultimate competency. Tykkään Tykkään, että Kim vähän koittaa silleen niinku... Putsa, tää niinku... Vähän tolleen niinku hienovaraisesti vihjailla, että se kuitenkin on meidän puolella tässä hommassa.
Minimikroille kanssa oikein hyvää iltaa. Siis kiitoksia, kuuluu ihan jees. Oli tossa striimi alkuun vähän tonne pidempi jutustelutuokio, missä käytiin tarinoita elämästä läpi. Ja kai mun täytyy varmaan highlighttaa se, niin voi jakaa se myös sosiaalisessa mediassa. Mutta uusin tarinoita elämästä on siis osa 5. Ja lyhkäisyydessä siinä kerrottiin siitä, kuinka eilen koira puri minua 2 perseeseen niin, että minun takkini hajosi ja minun perseeni oli verillä. Ja nyt mä istun tässä vähän tuskasena. Kävin hakemassa tänään jäykkäkouristusrokotteen. Miksi koira puri? En mä tiedä. Se kuulemma vihas miehiä ja sit mä satuin olemaan mies väärään aikaan väärään paikassa. Tuossa pihalla hyökkäs naapurin koira. Tai joku tästä talon pihapiiristä. Niin koira kimppuun. Näitä sattuu. Ei sille voi mitään. Ei se kovasti ottanut. Vähän jälkeen jäi ja persaus on vähän turvoksissa ja takki vähän rikki, mutta hän korjasi takia ja lupasi korvata uudenkin, mutta en mä jaksanut. En jaksanut. Siis mä ymmärsin, että on ilmeisesti niinku pelastettu koira kyseessä ja hän siitä sanoi, että on pelkää miehiä, niin musta tuntuu, että siellä on vanha omistaja sitten ollut, joka on ehkä piessy ja sitä nyt koulutetaan uudestaan. Tai hän sanoi kanssa, että koulutus edelleen jatkuu. Oli hirveän pahoillaan ja eikä se näitä sattuu. Mä en ikinä pistä koiran viaksi asioita. Tai eläimen viaksi yleensäkään. Se on ihminen takana jollain tapaa jutuista. niin. Mutta ei mitään. Koiralle rapsuja. Mä hänellekin sanoin, että ei mitään. En pelkää edelleenkään koiria eikä mitään sellaista, että tsemppii vaan koulutukseen. Ja koiralle rapsui hirveästi. Toivottavasti ollaan kavereita joskus. Mut muuten ihan hyvin kyllä. Saatiin hauska tarina siitä, jos ei muuta. Mitäs sinne? How interesting. I wish you a swift recovery. In the meanwhile, you have my full cooperation. And the full cooperation of the wild... Pelkää nämä ovikello, kun koira tää kanssa. Se on niissä aina vähän pelastuskoirissa kanssa, että kun ei aina voi ihan täysin tietää, että millaisista oloista ne sitten lähtökohtaisesti on. Ja tämäkin nyt on ihan vaan siis olettelu. Mä jotenkin olettaisin, että olisi mahdollisesti pelastuskoira. Voihan olla, että jos siellä on aikaisemmassa suhteessa hänen kumppaninsa tai jotain on. Jostainhan se on se pelko tullut sille eläimelle. Ja jos nyt kyseessä on sitten se, että miehiä pelkää, niin ilmeisesti joku mies on siellä pahasti tehnyt. Juha Mieto tuli sieltä yllättäen, kun ovikello soi täyteen ladattu suomikonepistooli. Mitä teet? Tell me about Wild Pines. What do you do? What we do? I'm afraid I don't... Mensille kanssa tervehdys. Oli koira hihassa. Oli se hihassakin. Ei se ollut hihassa. Oli se hihnassa. Oli päässyt vaan vapaaksi. Oli ilmeisesti näki mut, niin oli säikähtänyt, riuhtassut itsensä vapaaksi ja tullut päälle. Ei siinä mitään sen kummempaa. Tapahtunut. Olisi voinut varmasti poliisit soittaa, olisi voinut varmasti pyytää rahaa ja olisi varmasti voinut viedä koiran piikille, mutta en mä jaksanut. Mä sain suklaata ja yhden oluen. Se oli mun mielestä ihan hyvä. Se itse asiassa aluksi vaan sanoi, että hän kun mä sanoin, että ei tässä mitään, että ei mitään hätää, että pikkasen näykkäsi takapuolesta. Kyllä se nyt jälkeen jäi ja on mustelmat ja haavat ja vähän turvoksissa, mutta ei nyt mitään, mistä mä en selviä. Kai mä voin jotenkin korvata tämän ja ei tässä mitään hätää. Jos hän ostaa suklaata. niin. Se osti mulle suklaalevyä ja siellä oli sitten myös Fat Lizard IPA postilaatikossa, niin se oli mun mielestä ihan vörtti. So what do they do? The Pines' core competency is logistics. Container shipping, freight, that sort of thing. See those airships there, linking? Airships. Those are the shipping side of things. And that is the terminal. Another subdivision deals with energy, oil and gas exploration, offshore platforms. Ja vaikka tapaisi entisen omistajan, ei välttämättä kerro koototuutta, niin se voi olla vähän kyllä. Ikinä ihan täysin taustoista voi tietää, mutta hirveän ikävä, että on koira joutunut kokemaan jotain sellaista. Ja toivottavasti on. Ja vaan vaikutti, että on sellainen koti, missä on hyvä olla. Mutta kyllähän aina tulee tuollaista välillä. Miksi Juha Mieto ryöstäisi, mutta jos se ei ole... Eihän se tiedä, onko sulla mämmiä. Sitähän se tuleekin kysymään sen täyteen ladetun konepistolin kanssa. Muuttopäivänä naiset töi. Ei saakeli, kyllä me itse kanneta.
How much money does Wild Pines have? I'm not at liberty to discuss the company balance sheet, but I can tell you that last year, the company booked more than 20 billion real in revenue. What the fuck? 20 billion, eli 20 miljardia reaalia. Mikähän reaalin valuutta, tai sillä niinku arvo on, vaikka johonkin dollariin verrattuna? Billion? A billion, Encyclopediakin oli ihan sille. Se feilas. Aivan, se ei saanut. What exactly is billion? It's a number, officer. A big one. Mä luulen, että mä kysyin siltä Encyclopedialta, mutta se jäätyi ilmeisesti täysin tässä. No niin, mä vaikutan typerältä. What is it made of? It's made of 1,000 millions. A million is made of 1,000 thousands. Wow. 20 billion is a large number, but the conglomerate employs 72,000 people. They all need to be paid. Then there are capital improvements, interest payments. A wave hit the slopes and grabs the mainstay for balance. A conglomerate the size of the Wild Pines is like a shark. If it stops moving, it will die. Then what becomes of those 72,000 families? It's a tremendous responsibility. Where does Wild Pines get all these billions and billions and billions? They started as an exploration and cargo fleet conducting trade between the Samaran and Insulindian Isolas 250 years ago. Kyllähän hän varmasti oli viehkeä. Mä en hirveän osannut katsoa oikein, mutta kyllähän kaikki naiset on viehkeitä. Eihän nyt mihinkään pääse. Kaikki naiset ovat erittäin viehkeitä ja kauniita. Centuries of care, deliberation and madness have gone into this endeavor. Vessels pass through the great unrest to re-emerge with apricots in tow. The logic of the system is totalizing. It's taken everything from its employees to build it. Kun mulla menee nää sekaisin, niin kuin Wild Pines ja sitten siellä on taas se liittojengi tuolla toisella puolella. Nää nyt ei liity siihen liittoon mitenkään ja sitten siellä on joku kolmaskin osapuoli vielä jossain. What does such huge system want with the place like this? Look around. You mean aside from being the terminal's legal owners, who are responsible for moving 8% of the world's cargo? 8% of all cargo in the world. That's quite the endeavor indeed. There are no minor cogs in the system. Each terminal must be accounted for, lest the entire system break. Every hiccup in such a system means thousands lose their jobs. Claire kanssa tervehdys. Kehkeytyi vuoden love story. No, sen verran sanotaan, että niin postiluulukussa oli 2 nimeä, joten ei siitä varmaan mitään sen isompaa. Mitäs siellä tiistailla? Hegis. With your help, hopefully, says her warm tone. You're on a boat. Why, yes I am. Green and white sails flutter overhead. Does she have a name? The boat? No. It is called Cordelati 19 because that's the type of sloop it is. Okay. Sloop de Lubu. The word it feels strange. Such a beautiful boat deserves a proper name. Kyllähän laivalla pitää ja veneellä pitää nimi olla. Eihän se ole it. Kyllä yleensä se on. Minkä takia muuten se on aina niin kuin nainen? Miksi se on aina she? Onko se joku sellainen... Onko se joku sellainen merimiesjuttu? Potentiaalinen jatkokiusallinen tilanne. Muutat pois talosta, koska koira puri perseestä. No tää toki. Oletko sä muuttamassa? Joo. Pelkään nykyään koiria. Haluan lähteä Tampereelle. Minulla oli entinen koira semmonen, entiset omistajat toisen meille kokeilu, että toimiiko homma. Koiras oli 6-kuukautinen ja tiedettiin etukäteen, että tulee olemaan haastava piski, koska rodut. Entiset omistajat väitti, että on peruskoulutettu, mutta koira ei osannutkaan muita käskyä kuin istu. Joo. Ja aina vähän sellaisia Jos pennusta asti itse on, niin sittenhän sitä on itse vastuussa, mutta aina jos tosiaan toisen kasvattamaa koiraa, kun lähtee sitä itse hoitamaan, niin kyllähän siellä on se pohjatyö tehty ja se, että onko se tehty hyvin vai huonosti. Se on sitten vähän sellainen. 1 reaali on 7 Charlize Theron. Saatana mietä. On se vaan. Iaralle kanssa tervehdys, hei. Ite oot erittäin viehkeä kaus. No. Cool, but your boat really needs a name. Okay. How about Cordelati 19? Ei. Why?
She taps on the side of the boat, it makes a hollow sound. Because it was manufactured in Revachol East by a company called Cordeleche, and its hull is 19 paces long. How about Dolores? Okei, mikä on tämä? Sleek Fish X something by Dolores. Doloreshan on eikö tää oo, no, mikä se HBO robottilänkkärisarja on? Westworld, siinä oli Dolores. Kurpalle kanssa tervehdys, ei. 2 tuntia myöhässä striimistä, koska paskapuheli ja paskat olemattomat notifikaatiot. Kurppa kannattaa laittaa, mä en tiedä onko sulla, mutta jos sulla on Twitch-asetuksesta älykkäät ilmoitukset päällä, niin kannattaa ottaa pois päältä. Mä en tiedä toimiiko se edelleen, mutta aikanaan oli vähän sitä ongelmaa, että se koittaa seurata millä alustalla sä oot ja ilmoittaa sinne striimeistä. Kyllä mullakin tulee nykyään ilmoituksia, ne tulee vaan aika viiveellä. Aika viiveellä kyllä. Ei nyt silleen ehkä muutamia minuutteja, mutta kuitenkin. Mutta joo, tervetuloa. Tunnin verran höpisti, ettei mitään hätää. Kyllä se puri ihan tosissaan. Kyllä mulla on ihan ilkeät jäljet, mutta ei nyt niin hirveän Jos oli Hitman se koira. Voisi sitä veneen nimeltä se Raunus. Mä otan Dolores. Why Dolores? I don't know. Feels pretty. Well, it means nothing to me. I think I'll stick with the factory name. Aha. But thank you for the suggestion. Aha. Okay, but what kind of boat it is? It's a pleasure craft. A 19-pacer. It also happens to be rated for Category 1 racing. Yeah. Though these days I mainly use it for business. How do you like it? My sloop? I like it a lot. It's the eel's hips, baby. Eel's hips. I'm enjoying this part of the interview. It has so little to do with the murder we investigate. Totta, sorry Kim. I really do, the lieutenant thinks. Is she thrown off yet? He's looking at the woman, assessing her. Not a lot of people on boats, are there? Of course there are. We're on an archipelago. How else are you supposed to get around? Joo, just joku 3 minuuttia, tälläkin 3-5 minuuttiin sellainen. Wait, we're on a archipelago. Archipelago, look around. Yes, we are. We are on Le Caillou. Le Caillou. Caillou. I thought we were in Revachol. We are. And the city of Revachol is on the island of Le Caillou. Okay. Still, I haven't seen anyone else sail a boat around here. I haven't seen anyone else drive a souped-up Capri Kenema motor carriage either. Se on kyllä hyvä pointti. Kimillähän on sellainen. Actually, that motor carriage has been specially issued to serve as a patrol and pursuit vehicle. Niin senkin, Joyce. It's for crossing long distances in a greater Revachol industrial harbor. It's not a toy. Neither is this. A toy, I mean. It's a machine for crossing long distances in the Bay of Revachol, between the city and the islands. Okay. She's having a good time arguing against the law. Too good, perhaps. Pitääkö meidän puuttua tähän? Do you have a license for this boat? Officer, I assure you I'm a highly qualified pleasure craft operator. I need to see some papers. Aika katkaista jakso. Joo, otan tää dialogista katkaista. Kiitoksia vinkistä. Tai muistutuksesta. Minä kysytty peruskoulutuksesta tuossa peruskeskuistumaan, että tänne odota ei. Niin, joo. Istuhan on sellainen, en tiedä, onko se nyt helppo, mutta kyllähän Namilla saa aika hyvin. Namilla saa aika hyvin kyllä opetettua sen. The crowns of her teeth are porcelain, white as the boat's hull as she smiles. Äläkin se viiti rympylöidä siinä. Her nonchalance might be related to something called the Wayfarer Act. A law that says she doesn't need a license. Sly fox, you're not aggressive enough to harass her further. Kissa ei onneksi pure takapuolesta. Eikö niin, kissa? Tehän ette pure takapuolesta. Sehän on ihan parasta teissä. I think I have handled the boat thing. Good. What can you tell me about the strike? Everything. Right up to, but not including, trade secrets. Kissa on kaljaalla juosta. Kissa sun häntä on näytä edes, mä en tiedä. Wait, what if I want to hear about trade secrets? First, you'd have to repeal the Emergencies Act of Trade in Elements that gives me the right to silence. It's quite the octopus. An octopus? I will slay it. Good luck is only kept in place by the vested interests of half the civilized world, including your own. What the ma'am means is that the Emergencies Act and the RCM both get their authority from the coalition government.
But I am derailing us. You wanted to know about the strike. What is your role in this precisely? I believe the official title is Senior Labour Negotiator. In practice, I'm a grocery clerk. I relay the union's demands to Wild Pines and return with Wild Pines' counteroffer. And how are the talks going? They're not. That's the problem. The union stopped all negotiations a week ago, after that awful lynching took place. Onneksi mulla on ratkaisemassa se lynching täällä hetkenä minä hyvänsä. Now they won't even let me into the harbour. There's a 2.20 meter racist behemoth blocking the gate. Me ollaan kohdattu se kyllä aikaisemmin. Tell us more about this behemoth. What can I say? The union employs a giant covered in tattoos. A racist giant. I guess that's part of their big tent organization now. Purujäljet kameralla. Kuulemma TikTok. Ei löydy TikTokki. Tai se löytyy TikTokki, mutta ei siellä ole purujälki. Mä oon näyttänyt kellekään. En ole näyttänyt kellekään mun purujälkiä. Kissalle näytin ja kissa pyörtyi. How were the talks going before the lynching? Let's say I was not making the kind of progress I'd hoped for when I first arrived. And when did you first arrive? I arrived 3 weeks ago. Yes, in the middle of February. The bay was still partially frozen then. I prefer to do these things on site, like the RCM. But the strike began in December. Eli jos lakko alkoi joulukuussa ja joku sovittelijatyyppi tuolta, eikä vitun Gold Pine nyt olikaan, tuli februarissa, puolesvälis helmikuuta. I wasn't the original negotiator here. I took over after Mr. Gaumont hit a wall with Mr. Clare, the union boss. Mr. Clare refused to speak with Gaumont despite concessions he'd granted the union in prior negotiations. This isn't the first time the union has gone on strike? Heavens no. There have been 2 prior strikes. Both times the union won significant concessions, including overtime pay and a medical plan. This time their demands are more, I guess you could say, aggressive. What happened to this Gaumont? Mr. Clare told him to, how did he put it? Fuck off, midget. Gaumont is short of stature, you see. Not cool. Keep in mind, this is a negotiator Mr. Clare has worked with before, and who was more than fair with him and the union. Sounds like usual aggressive posturing. Okay. What are their demands? There are leaflets everywhere, and banners. What did they say again? Oh yes. Every worker, a member of the board. Over-aggressive commie posturing. I don't know what to think about that. Fortunately, they explained it. Every time the Wild Pines group makes a decision about anything, it needs the signature of each of the 2,200 workers in its Martinez terminal. No eihän toi nyt oikeesti toimi tolla. Eihän se voi toimia tolla. Bees knees. Istuminen helppo, koska vaan sidotaan sen komentoon. Just so you understand, this is but one of 22 terminals owned by Wild Pines. Essentially, not only are they kings of the company, they are also kings of the 72,000 employees of Wild Pines Group. Niin justiin mitä ite tyyli, niin namia lähemmäs tyyliin niinku, että se joutuu katsoa vähän niinku ylöspäin ja samalla vaikka painaa takapuolta alaspäin, niin se on aika lailla sellainen hyvä liikerata, millä sen saa. Ja sit tokaisee sen samat istu, niin se on. Kissakin tietää, vai mitä kissa? Mi. Kyllä kissa ei tiedä mitään. Et rupee röbläämään siinä, kun sä menet näppiksen päälle. Voi luoja, sulla olisit vaan ollut siinä kuule niinku leipänä, eikä nyt ole kyljellä. The workers can't be kings. The king is king. Mutta eikö tää nyt oikeesti... The king is dead. Long live the workers. Mutta eikö tää kuitenkin ole niin pointti vähän niinku se, että just näillä tällaisilla liittomiehillä, että ne niinku nimenomaan työntekijöiden kanta yhdelle ihmiselle. Just ettei tuu tollasta, että hei tarvitaan 2,000 nimeä jonnekin. They're having a blast. But how can they afford it? After 4 months, my assumption was they would prefer a more practical solution. Paitsi ei sekään oikein toimi noin. No en mä tiedä, kyllä se on nyt hyvä lähteä alkuun.
Hyvä lähteä alkuun, Namilla. I'm not sure. Naturally, I assume that was just their opening position. A hard-nosed tactic with a side of mockery. But there's been no follow-up, just the same nonsensical slogan repeated over and over again. Niin, vai siis oliko tuohon liittoholoon muuttaa satama osuuskunnaksi? Että se ei toimi vai että istuminen ei toimi? Joku ei toimi tolleen. And now, people are getting lynched, I hear. Behind the whirling in rags. A disastrous situation if there ever was one. Excuse me, from whom did you hear about this lynching? I first heard it from the boyar at the gates. The one whose very name advertises his aversion to work. I think he said it was, "Call me mañana." If you wanna call mañana. This checks out. Reaction speed is this checks. Okay. Tell me about the union boss, Mr. Clare. Everard Clare is a man of the utmost integrity. If you can say one thing about Joo, näin mullekin. Sori, Jon, mulla meni sun eka viesti ohi. Mä ajattelin, heti hyökkäät mun koiran istutustaitoihin. Ei se toimi noin. Mut joo, sori. Pitäis lukea kaikki viestit. I imagine he has a thick, viscous goo where you and I have blood. Is he that bad? He is the most corrupt individual I have ever seen, and I deal with men like him for a living. If there is anyone more venal, more irredeemably nepotistic, then it's his twin brother, Edgar. Wait, there are two of him. Yes, Edgar looks exactly like his brother, Yes, except for that lazy eye. He also talks exactly like Everard does. And when one's term as foreman is up, the other takes over. It's how they circumvent the term limits, you see, with a funny little switcheroo. While in office, they've embezzled God knows how much of their workers' dues. Jos sulla olisi kaksonen, niin tekisitkö te sellaisia switcherooneja? Tiedätkö, niin kuin Bella Twins aina VV:ssä, että toinen on saanut turpiin, niin sitten sen sisko käy sillä niin kuin raahaa sen pois siitä lavalta ja menee itse mukaan siihen sillä niin kuin leikkimään. Sitten se onkin yhtäkkiä kunnossa. Kukaan ei erota. Toisella on hirveät silikonirinnat ja toisella on rintoja. Tai siis on rinnat, mutta pienet rinnat. Jotka on ihan yhtä hyvät ja kauniit rinnat kuin isotkin rinnat. Mutta se kukaan ei kuitenkaan huomannut eroa niistä mitenkään. What about Union itself, outside the Brothers Clare? The Daybarders Union was once a perfectly normal institution. 20 years ago anyway. It must not have been easy to establish under the Emergency Act, but they did it. I can respect that. Organised labour at its best, as they say. Then something happened in the local chapter elections. The Brothers Clare came and transformed it into a... how do you say? She hesitates, looking for the right expression. A mob. The Debarders are a crime syndicate. Sad as it may be, I suspect we'll be forced to cooperate with them. Refreshingly honest, officer. The company has tried appeasing in the past, but I'm afraid our concessions have only emboldened Everard and his brother. She turns to you. And your opinion, detective, if I may ask. I'm a curious and talkative person, you see. Would you say the Daybarders Union is... What the fuck? Effective advocate for the rights and local working men. I prefer not to have an opinion on these things. Basically a socialist mob. A giant lead sucking the light off the Revachol. Nyt mun pitäisi niinku sisäistää kaikki, mitä tää mulle sanoi, ja tehdä jonkunnäköinen päätös. Mutta ehkä mä oon tuossa vähän, että jos on tollanen... Thank you for being candid. Sadly, Wild Pines have cooperated with what amounts to a crime syndicate for 2 decades. However much you feed the wolf always hungers. One more thing, you said something happened in the elections. Tuossa oli tosiaan vähän pidempi jakso, mutta... I'm glad you asked. There was a woman, the previous forewoman of the union. She disappeared. What the? Disappeared? Disappeared? Yes. On the last day of the local chapter elections, her daughter phoned in and said she wasn't running anymore. Or coming to work. Ever. It End happens. of story. Eerie. Downright haunting, if you ask me. The Wild Pines suspected foul play, but what could they do? It was a union matter. The point of the presentation is, these kinds of things happen around the Clares. Watch out when you're dealing with him. Selvä, kiitos. Thank you for your concern, ma'am. Okay. We'll be just fine.
Se oli siinä. That's all I need here. Let's change the topic. Of course. Mitä helvettiä? Täällä on vielä... Hei, jatketaan tätä keskustelua ensi jaksossa. Tää rupeaa menee muuten niin. Vai veetäänkö me tää saman tien? Eri Kepille kanssa tervehdys, hei. Kissa löhöilee sylissä eikä tee pahuuksia, se on kyllä totta. Ei paskan letut, jatketaan samaa syssyä vaan kuitenkin. Unohtakaa kaikki mitä mä sanoin. Can you tell me about this lynching? Ja mennään siskolla Rottweiler, mentiin sinne eka kertaan, niin se koira siis ei meinannut päästää mua sisälle. Emänän sisko sanoi, että vedät sen vaan pois edestä ronskisti ja meet tupiin. Toimin näin ja sen jälkeen koira tuli mun eteen sohvalle istua, laittoi päänsä mun syliin, odotti rapsutuksia ja halusi vaan ovella testaa, että kumpi määrä. Nuo on hirveän jänniä, siis tuo vaatii kyllä, koska Rottweileri ei missään nimessä ole mitenkään niin kuin, ne on aika uhkaavan näköisiä koiria. Systerillä on ollut 2 rotikkaa ja mä oon tullut kyllä aina tosi hyvin heidän kanssa toimeen, hirveän lepposia ja mukavia, mutta justiin sillä aikana niin kuin koirakuiskaakin kun katsoo, niin siinä oli yksi koira, joka oli ihan älyttömän dominoiva ja puolustava ja sellainen reviiri uhkas kaikkia vierailijoita. Ja sitten Cesar Milano siis kirjaimellisesti kerran sille vaan sähähti silleen, ja se loppui kuin seinään, koska kukaan ei ollut vaan koskaan tavallaan haastanut. Se oli tavallaan niin kuin laumajohtaja haluamattaan. Ja kukaan ei ollut koskaan ottanut sitä paikkaa siltä, ne omistajat ei koskaan ollut ottanut sitä paikkaa siltä, niin riitti, että se kerran vaan teki sen trademark, ja se koira alistui saman tien, ja siitä tuli sellainen chilli ja lepponen. Tai sitten näyttelijä vaihtui, en tiedä, sekin voi olla mahdollista, mutta siinä se kertoo, että se on ollut tavallaan, kukaan ei ollut laumanjohtaja, niin sen koira joutui ottaa sen laumanjohtajan paikan, vaikka siitä ei tykännyt siitä, ja se vaan odotti, että joku ottaa sen paikan takaisin. Mutta joo, ne on hirveän jännä kyllä, niin kuin miten nuo toimii. What can you tell me about this lynching? Quite a few things, I'm afraid. Joo. The information I'm to share with you includes Secret sensitive complete. trade secrets. For the sake of my employer, I have to ask for your names and badge numbers. Paha, kun mulla ei pätkeä. Of course. Eikä mulla We nimeäkään. should have introduced ourselves. I am Lieutenant Kitsuragi from Precinct 57. And this is my colleague from Precinct 41. I'm afraid he doesn't have his badge at the moment. I hope mine will suffice. How curious. Why is that, Detective? Awkwardness washes over the conversation. The woman doesn't like this turn of events. Remember when my partner told you I'd recently suffered from an unusual medical episode? My lost badge is related. Hei, kissa, mitä helvettiä? Kattokaa nyt tätäkin tilannetta. En mä tiedä, ei tästä tule yhtään mitään. Kissa makaa tossa ja sä äsken puri mua käteen. Miksi sä purit mua käteen? Kissa, mun koira purrut tänään takapuoleen. Älä viiti purra mua käteen. Näin. Pure vaan omaa käteen. Ja nyt se ei tee mitään. Se tietää, että se on kamerassa, niin se on maailman Kato. Kato. Nuolee. Ja siitä rupesi puremaan. Mitä hittoa? Kattokaa. Ei, peto on kiinni. Ei, apua. Hampaat näkyy. Verta. Apua. Ei, älä. Se näyttää dominanssi. Just jotain tällaista. Käsittämätön tilanne. Älä kissa puree mun rannetta. Nyt saat lähteä siitä hiittoon ja mägeen. Get the fuck out of here. Karhun loukkuun otti, kun tosta harva pääsee. Onneksi mä oon kouluttanut kissakuiskai. Huhhuh. Joo, vietän Jyväskylään. Mä pistän sen sinne pesukoneeseen. Jää sinne. Yes. I see. So, are you saying you lost your badge during the course of this episode? It's possible after a night of heavy drink. Älä sano sitä. I could eaten it. For all I know. I don't remember anything. This world, this city, nothing. Mä sanon vaan, yes. I can't hear you, darling. Speak up, please. Okei. Sitten mä en puhu kyllä. En puhu alkoholista. Oh dear. Sian purasu vielä, kuule puusika pysy kaukana. Storytime tulee tarinoita elämästä. Osa 6 huomenna. As I said, ma'am, his technique may be very unconventional, but he is an officer of the RCM. Of course, I sympathize, but I'm afraid I simply can't share anything more until I've seen that badge. Eli meidän täytyy löytää se meidän virkamerkki. Hang on. She's a professional negotiator. She should be open to some sort of mutually beneficial arrangement. Kattokaa, medium paljon tulee. 72%.
Tää on red check. Ai että. What kind of agreement would it be? I mean, favors for favors. A dirty alliance of some sort. 83. Tänhän on pakko onnistua. Onko se, että jos naapuri puree, niin tuleeko sitten täydenkuun aikaa susta tulee naapuri? Tänhän on ihan pakko onnistua. Koska 83%. Let's go. Easy. Just offer her a favor. Like I said, nice and dirty. Miksi mulla on siis hirveä tilanne, kun täällä leijaa karvoja, sitten jossain kulmakarvasta tai ripsessä kiinni kissan karvat, sit sä näet ne koko ajan tossa. Surely there's some other way to demonstrate our law enforcement's credentials. I will be frank with you. If I'm going to break protocol, I need to be able to justify it to my superiors. They're going to want to see something very tangible. Tangible. You're in, but expect her to drive a hard bargain. Like what? Reports from inside Terminal B suggest it's a hub for the local drug trade. This is an open secret in Martinez. The Union controls the terminal, so it goes to reason. Mm-hmm. They're profiting from this trade. Joo. The company has tried looking into this matter before, to no avail. Perhaps someone with your authority and resources might turn over the right stones. Eli. Liitto siis, Alluglaitsi päräyttää sieltä, he kuule 4 kuukautta, iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Oh yeah. Kiitos. M3RQPARTYNALLEM3RQPARTYNALLE. LLE. Mitäs sinne kuuluu? Kiitoksia oikein paljon, hei. Kiitos paljon. 4 kuukaudesta. Niin tarkoittaako tää sitä, että siellä siis tehdään kauppaa, liitto tietää siitä, mutta liitto ottaa välistä itellä vähän juttuja, ja nää haluaa puuttua siihen. Or you can recover your badge, though if I may be blunt with you, it sounds like that may be a lost cause. Höpön löpö. Mä tulen löytämään virkamerkkini. Detective, a word in private before we continue. Excuse for a moment, madam. Nyt on Kimin kanssa keskustelu. Mutta tää fuck. The lieutenant's voice is hushed. How did you hope it would go? Honestly, I was expecting you to use your unorthodox technique to keep her off balance, and not volunteer us to be her henchman. So we're henchmen now. This woman is running circles around us. She might have known about your misplaced badge all along, or she's simply an adept improviser. Either way, we've played straight into her hands. Kimi, tää on paha. He doesn't let it show, but there is a limit to how much the consequences of your unprofessional behavior can cost the investigation. Oi, että. I'm sorry for putting us in this situation. I'll handle it. I'm sure you will, detective. Kyllä mä tiedän. What do you propose? That we don't investigate the drug trafficking? No. If there is reasonable suspicion, we must investigate. Otherwise, she could claim we are siding with the Union, or that we are on their take. We'd never hear the end of it. Mm-hmm. What I propose is, we ask her, then we investigate, briefly. But do not share the outcome of this investigation with her. We tell her it's done, and demand for her information on the lynching. Joo. We could just, find my badge. Oh, that would be fantastic. But do we have the time? The world is large, and your badge is 8 by 6 centimeters. Kyllä se löytyy. You could request a new one from your station, but that would literally take months. Okay, let's back to her then. Ja tähän loppuu meidän jakso tällä kertaa. Seuraavassa jaksossa me jutellaan lisää tolle rouvalle. Nähdään.